jos oli musa ja tekstit kunnossa ekalla levyllä, niin nyt ne vasta onkin kondiksessa. Siellä on kovia, rohkeita biisejä. Me ei ole pelätty sitä, että me ei voitaisiin tehdä tämmöistä ja tollaista, vaan me ollaan tehty jälleen kerran sitä, mitä me ollaan haluttu. Mutta jotenkin tähän on tarttunut jotakin semmoista, niin kuin jotain henkilökohtaista niin kuin tämän vielä kuitenkin suhteellisen nuoren orkesterin uran varrella. Tämä on energiamusiikkia, mitä me soitetaan. Ja silloin siinä pitää olla, siinä esittämisessä pitää olla energiaa. Siihen pitää niin kuin ladata se, mitä itsellä on. Ja sitten kun jokainen bändin jäsen tekee sen, ja kaikki pistää sen energiaa siihen samaan myllyyn, joka on se musiikki, niin se tuppaa kertautumaan sitten. Ja sillä tavalla me ruokitaan toisiamme. Ja sitten kun se mylly lähtee pyörii tarpeeksi vahvasti, ja sitten se rupeaa ruokkii yleisöä. Sitten se yleisön mylly lähtee liikkeelle ja sitten se tulee takas meille. Ja sitten alkaa tämä tämmöinen ydinreaktio. We boost each other a lot in this band. And you know, we play that style of high energy music as well. Something happens when you know, you play music with certain people. And in this band I think that you know, everyone adds a bit of their own magic into the dish, which is rock and roll. The Future of the Past on tavallaan eniten sellainen teos. Se on todella yksinkertainen kappale, mutta siihen on saatu kyllä niin kuin hienot tasot. Se on ihan hemmetin onnistunut mun mielestä. Se on semmoinen, mistä tulee niin kuin vahva fiilis itselleenkin jopa, kun sitä kuuntelee. Ei kuuntele virheitä, vaan se niin kuin temppaa mukaansa ja vie kyllä aika komeasti. Et se tunnelmakaari on siinä. Se on vahva. I think about the past, about us together. We just couldn't make it last. Then I look into the future and I can see you there. Still I see you everywhere. Everything I have, every whisper of the future is an echo of the past. Now I'm here all alone, I am the first and last. Gonna face the man I am today. Gonna face the man all the way. That is everything. Aloitettiin esimerkiksi nyt tämän toisen levyn tekeminen, niin mä mietin sitä myöskin toisena säveltäjänä sitä asiaa, että minkälaisia kappaleita me kirjoitetaan. Että se tuottaminen myöskin lähtee sieltä, että me ei arvota sitä, että mitä meidän musa pitäisi olla, vaan meillä on joku näkemys siitä. Nyt mä haluan tehdä tämmöisen ja tämmöisen biisin. Sitten se annetaan se vastuu myöskin niistä omista sydänkäpysistä sitten niille bändikavereille ja siitä alkaa syntyä sitten semmoista tarinaa, mikä sitten niin kuin kasvattaa itse itseään siinä tekoprosessissa. Me oli tosi helppoa jo liikkeelle lähdöstä työstää sitä juttua, että me ymmärretään toistemme niin kuin musiikillista sisäistä maailmaa ja on helppo tarttua toisen juttuihin ja helppo tarjota siihen vähän jotain lisämausteita tai hyvää kertosäyttä tai hyvää B-osaa tai mitä vaan.
Meillä oli hyviä ja hauskoja hetkiä Oko kanssa, kun me tehtiin sitä. Ja se syntyi todella helpolla, siis helpolla ja helpolla, mutta tämä tarkoittaa sitä, että niitä ei tarvinnut päiväkausia hieroa, vaan se oli yleensä niin kuin yksi rupeama, niin se oli yksi biisi. Ja sitten kun se oli tehty, niin se oli siinä. Sitten me ei ruvettu niin väkisin vääntää mitään, vaan seuraava kokoontuminen oli, kun oli seuraava hyvä idea. Musiikissa ei ole, jos siihen ei tehdessä ole laitettu tarpeeksi tunnetta, niin miten se tunne voisi välittyä yhtään mihinkään. Ja se on se, mihin me pyrittiin. Ei niinkään se, että se olisi täydellistä, että joka ääni olisi täydellinen, joka isku olisi just, eikä melkein se, niin kuin, se semmoinen tuotantometodi helposti tappaa musiikin tai ainakin vahingoittaa paljon sitä. Niin. Ja musa on mun mielestä semmoista, että jos se fiilis ei välity, jos tunne ei välity, niin mä en ymmärrä, miksi se musa on. Mä en saa semmoisesta musiikista mitään, josta mulle ei tule niinku semmoista wow. Ja nyt mä en tarkoita tällä mitään niinku superhyytävää tai super itkettävää tai mitään tämmöistä, vaan niinku vaan se, että siinä on joku, joka nappaa sut ja josta sä saat niinku sen jonkun fiiliksen päästä kiinni, mikä siihen on ladattu.